Ja niinpä mä lähtisin tätä kysymystä lähestymään, ei pelkästään kysymyksenä montako euroa, montako prosenttia, vaan ensin pitäisi keskustella siitä, mitä me tavoitellaan. Mikä on se Eurooppa, jota me tavoitellaan ja kuinka paljon me ollaan sitten siihen valmiita uhraamaan rahaa. Nyt käydään vaan sitä prosenttikeskustelua, onko se 1 tai 1,1, 1,2. Mutta jos me haluamme esimerkiksi pakolaispolitiikkaa, Euroopan unionin rajoja esimerkiksi vahvistaa, toimivuutta lisätä, niin silloin pitää miettiä, että mitä se vaatii, jotta me voidaan sitten se käytännössä toteuttaa. Mä kytkisin tämän rahoitustason siihen, mitä me odotamme, haluamme, tahdomme Euroopan unionilta seuraavan 7 vuoden aikana.